Jukka Listenmaa, puhutaan mitä puhutaan, mutta Pyynikiltä komea saldo, 3 peliä, 7 pistettä, onnittelut siitä. Joo, kiitos, kiitos. Niin, tämän Pyynikin pelien sarjan voi oikeastaan ajatella, että siinä on yksi vaihe ohitettu ja nyt lähdetään sitten uuteen. Miten sä näet nyt sitten tulevat pelit tässä kohtaa? No, koitetaan siitä Pyynikin peleistä saada se tappelu kaksinkamppailuvoiman mukaan näin isomman kentän peleihinkin, niin otetaan ne sieltä ja sitten ruvetaan taas kehittämään sitä meidän pallollista pelaamista nyt näille isommille kentille. Siinähän se nyt ne tärkeimmät taas. Seuraavat pelit on, jos ainakin sarjataulukkoa katsoo, niin lähtökohtaisesti sellaisia, mistä meidän pitäisi ottaa hyvin pisteitä. Minkälainen tilanne? No joo, siis totta kai Rauman reissusta varmasti tulee paha. Tämä Iirot on kotona ollut kanssa, on todella vahva ollut. Että paljon ottanut voittoja ja isoja voittoja hyvistä joukkueista. Että ei todellakaan mikään helppo paikka tuoleen. Mutta totta kai 3 pistettä lähdetään hakemaan. Niin nyt mennään tiistai, että jos on ymmärtänyt oikein, niin tänään on sitten eka kerta pallon kanssa sunnuntain matsin jälkeen. Joo, tänään ollaan ensimmäistä kertaa ja osa ei ole vielä tänäänkään, että ei ole vielä kaikkia jalat siinä kunnossa, että pystyy osallistumaan harjoitukseen. Että osa on tehnyt vielä tänäänkin omia juttujaan ja osa tekee kentän laidalla omia juttujaan vielä. Mitäs tänään muuten on suunnitelmissa? No vähän koitetaan sitä Iiroja katsoa tuossa noin kopissa nopeasti muutama klippi ja sitten vähän siihen. Siitä ruvetaan katselemaan, että kuinka niitä vastaan sitä pelataan. Äijän Suo on meille talveltakin tuttu paikka pelata. Mitä painotetaan, kun lähdetään perjantaina Iiroja vastaan sinne? Kyllähän meidän taas täytyy saada se puolustuspelaaminen kuntoon ja varmasti siellä nyt tulee olemaan, kun on vähän happeningiä, niin varmaan Iirot tuleekaan varttiin tosi kovaa. Se täytyy ottaa vaan kylmästi pois ja olla tylyjä ja pelata vaikka aikaa sivura, jos ei sun muissa. Että koittaa se niiden alkuhuuma saada siitä sammutettua ja sitten lähtee paremmin peliin sen jälkeen mukaan. Niin aika kivaa aikaa tässä sikäli pelataan, että isoja tapahtumia vähän joka pelissä saadaan pelata isoille yleisöille. Miten siitä otetaan nimenomaan se hyöty? No sehän on siis periaatteessa seuralle kunnia, että meitä ollaan pyydetty näihin isoihin juttuihin ja täytyy olla siitä ylpeä ja mennä taas sen mukaan sitten vasta sinne kentälle, että osoitetaan, että me ollaan sen arvoisia, että me pyydetään ensi vuonnakin mahdollisesti näihin hommiin. Jes, tähän me pyydetään tsemppimatsiin. Kiitti.